Eka Saksan kiertue oli kyllä, jos menomatka oli kyllä semmoista sekoilua jo, että ei oikein kun laivalta aamulla lähti, niin kyllä siinä taisi olla jo tuliaisia hommattu sen verran sinne suuntaan mennessä, että seuraavat mielikuvat on jostain. Aamuyöstä. Autossa taidettiin nukkua ensimmäinen yö. Tämmönen mielikuva on. Webasto sulatti haitari koskettimet sun muuta. Ja tuli tuo Voutilaisen Kristian käynyt Saksassa kiertelemässä jossain äänentoistohommissa ennen meitä. Ja se ties vähän varoitella, että keikkapaikat saattaa olla hyvinkin eksoottisia. Ja kyllä kun sinne ensimmäiselle keikkapaikalle pääsi, niin kyllähän se räkälensi nenästä, kun se oli just sitä, mitä oli kerrottukin, että kylmä, varmaan joku vallattu talo. Ja vielä niin tämmönen nimetön suomalaisyhtye esiintyy ja yhtä paljon on järkkäreitä kuin yleisöä paikalla. Ja mentiin. Tiedettiin, että Saksaan lähdetään nollasta, mutta kyllä se säikäytti se nolla, mikä siellä ootti. Oli kylmä ja paha olo ja ukot kipeänä ja kylmä talo, yöpaikassa pakkasta. Semmoinen kuin vanha vallattu punkkiluostari. Se ensimmäinen pitkä reissu oli pitkälti sitä, että ainut millä pysyi lämpimänä oli se ryyppääminen. Ja toinenkin oli sitä, että paikat tuli vähän parempia, mutta silloinkin oli niin pitkä matka ja kylmä, että oli pakko vähän ryypätä, että pysyi lämpimänä.